juurikin. Haalari on suoraan kohti, kävele sitä kohti. Haalari kun ratsasta ylös, niin puotat liineen ja pysäyt. Siitä ei kun vaan lenkkeilemään. Kunnan kun lenkillä olisi. Reipas kävele. Otetaan uusi. No ei mitään, ei mitään. Sori Saija. Ei mitään, ei mitään. Pysähy vaan siihen, pysähy. Joo. Askel vasempaan päin. Katso haalaria. Aivan haalarin eteen. Katso haalaria. Kyykisty haalarin eteen. Katso haalaria. Kutsu koiraa. Jatka vaan. Kutsu, kutsu. Hyvä. Hyvä. No siinä se haalarikin oli kyllä. Kehus sitä. Höppänä. Ei ahreen. Hyvä. Sitten tulut tehdä tänne. Hassu. Mene pois siitä. Pitkällä liinalla ovitukset, eli liinan päästä pidät kiinni. Koira lähtötilanteessa vasemmalla, muuten saa tulla missä haluaa. Menet täältä oikealta puolella haalaria ja käy tuolla kaivon kannen luonne ja tule toista puolta pois. Kato haalari miten näin. Nyt pyörähän vaan viivalla ympäri ja uudestaan. Ole. Eikö siellä näy naamaa sitä tyyppiä? Eikö oo? Sitten mennään tänne. 4-3. Sitten lähdetään Räminälle seuraavaksi. Kierretään, lähdetään me tonne metsään. Eli mennään me tonne päin.